ja tervetuloa nyt tämän kesän reissulle Hellureihin matkaan. Mä liityn poikien seuraan vähän jälkijunassa. Ne on matkustanut Helsingistä Hangon regatan kautta Maarian Haminaa, ja mä oon nyt tässä viehättävässä Vikingon Gabriellassa. Ja totta kai Kanneva 2, eli kaikkien autokansien alapuolella täällä, minne unelmat ja toiveet menee kuolemaan. Terveiset Maarian Haminasta. Kello on vähän vailla 5. Saavun viikkarilla tänne ja nyt mä kannan näitä ystävyyksiä mun selässä. Sitten vaan kahvia jostain nassukkaan. Nyt alustava suunnitelma on täräyttää tästä nyt tänään kohti Gotlantia, olla siellä pari päivää pyöriä ja sitten sunnuntaina potentiaalisesti joko etelään Puolanmaalle tai sitten esimerkiksi Klaipedan kaupunkiin Liettua. Katellaan miten tuulet meille vastaa. Sitä ennen pitää hakea merikortteja. Kartat löytyy ja sitten veneeseen ja menoks. Pojat on tankannut veneen kuninkaalle eli mulle. Lähetään Gotlantiin. Tää on kiva tää Maarianhaminan satimassa. Tulee aina tämmönen joku paikallinen Jorgos tankkaamaan meidän puolesta. Nopeemmin. Etkä sit, no problem. Etkä sit sotki sitä meidän kanssa. Saman paikallisen Jorgoksen eli ihan hirveessä juurissa tuolla arkkeiden jonossa ja päässyt sisään. Terveisiä vaan tulevalle työnantajalle. Siksi oli tappelema. Kaikki saikut kannattaa vaatia lääkäritodistuksen. Lifehack. Merkkaa tankatun määrä ja konetunnit, niin tietää keskikulutuksen, niin voi vaan arvioida. Jaakko meidän matematiikka vastaava, se osaa pluslaskuja. Tarvitaan jotain allekkaan laskuja tässä jakokulmaa. Tarkoitus on päästä tonne ja sitten ehkä tonne. Sami Jaakko, tätä 2 metrin tuulta nyt seuraat 140 mailia. Tässä on meidän ihan sairas vauhti. Oksat pois. Turvavyöt kiinni. Tossa ollaan me. Tuolla mihin me ollaan menossa. Ja tää on tyyli 12. Tää on tämmöstä extreme purjehdusta. Voitko jatkoa laittaa nää siihen ulos? Nää oli ruokana. Puhu kiusausta. Ja meidän keittiömestarina tänään toimii ketotatuojen laastari. Moi. Moi. Näin muuten tuolla satamassa veneen nimeltä Moikaaks. Moikaaks. Tää on niitä about parhaimpia juttuja. Aurinko rupee laskemaan ja värjää tän menen. Aivan sika hyvä. Voisi tulla vähän tuulta, niin päästään seilaamaan. Mä voin joku 120 mailin jäljeltä. Siellä on tommonen. Jettis jepulis. Mikä näis? Aurinko laskee tuolla. Kerros mulle mikä se on, minkä sä just irrotit. Eikä tässä on lifeline. Mitä varten sitä käytetään? No et jos horjahtaa tuo pissolla tyylisesti, niin ei jää tonne Poseidonin armoille, vaan pystyy vielä kampeamaan itse veneeseen. Se on sellainen lisä. Kiva lisä, ettei stressata turhaa. Joo, ihan oikein. Mut ihan vaan tarkennuksena, kun sanoit veneeseen, niin etän vaan viitannut siihen. No. Työvahdissa.
12.4. Ainoa mitä täällä on tekemistä on kuunnella tätä saatanan ruorin vinkunaa ja miettiä, että ajaakohan toi paikallinen Ruotsin laiva päälle. Kello on 4, yövuoro on päättynyt ja Stupe tuli aamuvuoroon. Taitettu 126 maalia, josta viimeiset varmaan 50 koneella. Ja nyt 100. Mä oon valitettavasti, mä tohon ulos oikein pysty menemään, mulla on semmonen tauti. Mistä me tultiin? Ei mulla puhelinta. Vastaa. Märiksestä. Kauan me tultiin? Mitä siinä meni? Reilu 24 tuntia. 28. Aika lailla. 149 maili. Mut mistähän ei. Ne kaikki mailit saataisiin. Kortilla ja se printtaa sulle tän tarran. Ei mitään tekosyt jäädä maksamatta. Niitä rahalla pyöritään tämmösiä mestoja. Kuulko mä hirveä keli? Tää sairasta. Tällä kovemmalla kyllä pitää kiinni vähän. Ei täällä ollutkaan kauhean kova. Rentoa. Tervetuloa Visbyyseen, Gotlannin pääkaupunki. Gotlanti on tämmönen ihan helvetillinen saari täällä Etelä-Ruotsissa. Ei hirveän pitkällä enää Ölannista. Ja sitten Ölannista taas ihan pitkä töräys tonne, jos haluat mennä vaikka Tanskaan Kööpenhaminaan. Täällä on tämmönen mukava vierasvenesatama. Tässä on pieniä huoltohommia, niin kuin vanhemmissa veneissä on aina, mutta ne pitää päivän aktiivisena ja muutenkin oppii kaikennäköistä mielenkiintoista asiaa noista sähköistä. Ja täällä on taas joku on sikailu ja joku ei ole tiskannut. Joku ulkopuolinen on tuonut tommosen rommipullon tänne ja täällä on meidän genaakkeri poikkeuksellisesti keulapiikissä säädössä, koska joku eräs aalto vei meidän genaakkeripussin, eikä sitä enää löydetty. Täällä on vielä tää peräkajuutta. Täällä on Jaakon ja Stuben romanttinen yksiö. Ja tää on meidän kakkishuussen viimosen päälle. Navipöytä. Siinä on meidän radiot ja muut mittarit, kaasuhälyttimet, pilssipumput. Ja sitten kytkimet, millä laitetaan laitteita päälle ja pois. Kaksi allasta. Nyt pikkiriikisen shaisena. Ja sitten tässä on meidän iceboxi ja sitten tässä tehdään ruokaa. Voi tehdä liikkeessäkin toi kätevästi siinä sitten keikahtelee sen mukaan, että kuinka kallistuksessa ollaan itse. Käydään illalla katsoa vähän Gotlannin keskustaa nyt, koska pikku tirsojen aika. Meillä on tämmönen musaesitys. Musa!
mun nauha loppuu pian, eikö ei lopukaan. Voi huma! Voi huma! Seuraavassa jaksossa hellurei suuntaa kohti Ölantia tuulisessa säässä. Terho saa Suomen uhriutuneen purjehtijapalkinnon jäädessään ruoriin rankkasateessa. Stubea viidelöityvät itsepalveluleipomon ja vene bunkrataan valmiiksi Gdanskin purjehtimista varten. Stay tuned!